Moikka, vaan tosi kaikki, mun nimi on Kiia ja tervetuloa uuden 50 tilaajaspesun pariin. Tässä videossa me piirretään hänen kanssaan. Ja me niinku piirretään silleen, että me saa värittää niitä. Okei. Mikä on eka? Saamme piirtää mitä me halutaan. Okei. Käykö se teemana on virkkore? En tiedä. Mä tiedän vaan, että siellä on niitä silmäpäisiä hahmoja. No, te piirrehkö silmäpäisiä? No en mä osaa piirtää silmiä. Miksi voi teemana voi olla vaikka joku normielämän joku perusasia, mitä sä yleensä käytät? Tai sit sun unelmamaailmassa joku hahmo tai jotain semmoista. Mä otan virtkora mieluummin. Mä otan unelmamaailman niinku... Tai semmoisen, että mä niinku piirrän jotain randomia, koska mä en osaa piirtää. Okei, tosta tuli ihan kauhea. Ai niin joo, tossa on toi kuva. Okei. Piirretään nyt joku arki. Tai no, piirretään nyt joku unelma. Tai sit joku, mitä ei yleensä piirrä. Okei, jotain yleensä piirrä. No, Virtkore-hahmoja ei yleensä piirrä. Mä viimeksi taisin piirtää yhden kesällä. Miksi mä edes piirrän tälle päätä? Suurimman osan niille ei olisi päitä. Tästä tulee sit tosi pieni piirustus. Tästä tulee hyvin erikoinen semmonen. Okei. Siis tätä mäkään en piirrä yleensä. Ei se vielä kertoo sit mitä piirtää. Mä en tajua, miksi meidän yksi meidän luokkalainen haluu mennä backrupsiin. Niinpä. Ja mä en tajua, miksi yksi meidän luokkalainen haluu läksyä. Kuiskaan mulle nää muista. Ai niin, joo. Niin. Se. Tää näyttää erittäin hienolta. Ja tämän mun piirustuksen ei siis kuulu näyttää hyvältä. Käykö se kommenteissa, tai no... Tähän videoon ei tule kommentteja. Ai niin joo. Like, jos ton tai on parempi. Ja tilaa kanava, jos mun on parempi. Ja jos pidät molempi yhtä hyvinä, ja video jollekin kaverille, käsken nyt tilaamaan kanava. Joo, tilatkaa ton kanava. Niin tilatkaa mun kanava. Täällä on oudot kengät siis, oh my god. Mä teen tästä oudon. Täällä on kolme tuulet. Älä tee musta näin tyhmää. Sä et oo tykkää siitä, kun sä näet. Mistä sen tietää? Koska mä en tykkää tästä, mä tiedän, että säkään et tykkää. Let's go. Voiks piirtää toisen jutun, jos on valmis jo? Ei. Miksi? Koska pitää nähdä kaikki työt.
Ja mä oon muutenkin ihan just valmis. Okei, mä oon lisää pieniä yksityiskohtia tänne. Ihan vaan. Mä veikkaan, että tää video saa paljon tykkäyksiä. Mä veikkaan, että tää video ei saa paljon tilaajia. Eikä näyttökertojakaan. Eikä kukaan varmaan jaa tätä videota. Älä yritä leikkaa. Oot sä jo kohtava? Joo, ihan just. No nyt on valmis. Oota, mä en oo vielä valmis. Näytä sä sit eka. Joo. Ai niin, tässä puuttuu vielä yksi asia. Sun reppo on mun tiellä. Anteeks nyt vaan. Tilatkaa kanava. Niin, vaikka ette tykkääkään mun taiteesta. Näytä eka. Okei. Musta tuntuu, että video tulee samaan paljon liikeen. Kiia saa nyt nähdä tän. Hieno. No mä en oo käynyt hieno. Sitten pitää piirtää, käyks jotain kriipiä? Mun paperille ei mahu enää. Piirrä johonkin tänne kulmaa. Jotain kriipiä. Okei. Mut voi mä piirtää tälle puolelle, kun täällä ei oo mitään. Okei. Mut jos piirtää vaikka... Mitä? Jos piirtää niinku ihmisenä, niin tarviiko sillä piirtää kehoa? Ei. Mä en saa hahmotella pesu. Moi, kakka. Niinpä. Jes, mä sain täydellisen. Mä en tiedä, onko tää creepy, mutta ainakin tää on outoa. Minäkin tein kaikkea outoa kavaa. Mä sain täällä seminopeasti valmiiksi, joten nyt mä alan vaan ihan vaan shadea tätä.
Ai niin, tää ei oo sit 6-vuotiaiden kanava. Joo, ei. Kertoo sä hirveen deja vu. Mitä? Tulee deja vu. Okei. Mulle ei tullu. Mä katson tätä kameraa liian monta päivää tolleen se mulle. Mun oma on jo valmis, mut sä et saa nähdä sitä. Munkin oma on kai valmis. No niin. Sun vuoro mennä ekaks. Sä et mä nähdä sinne. Et vielä. Eli näet tämän mun ihmetyön. Niin, tässä on ihminen. Ja tämä on hänen häntänsä. Tämän hänen sisällä on sielu ja tämä on mun sieluksi menevä asia. Ja se sitten vaan sanoo vielä, it's souls. Näytä. Tää on mun. Mitäs sitten tapahtuu? Nyt piirretään jotain ilosta. Mitä? Mä en osaa piirretä iloista. Ihan mitä vaan ilosta. Hän ei tuu mun paljon aikaa. Ja tehdään sitä aina vuorotellen sillä, että kumpi näyttää. Miksi näitä saa värittää, kun näistä tulee tylsän harmaita? Sä voit värittää. Mäkin ehkä väritän nää mun omat. Otet on tossa. Ja sun on kyllä selkä. Mä tiedän.
niin se sen sai värittää. Sä voit sillä aikaa värittää niitä sun muita. Mä väritän myös tän mun nykyisen olevan. Mä värittän nyt tämän mun oman tämän hetkisen. Voidaanko kohta lopettaa kuvaaminen? Joo. Tän näiden värittämisten jälkeen. Joo. Mä vaan väritän näitä. Mä väritän myös muita.
Ugi. Tän näytän jälkeen, me lopetetaan. No siinä nyt iloinen. Hän on very happy. Hän on syönyt happy pillejä. Sama, mullakin. Tässä on niinku semmoinen pilleri, isompi. Mm-hmm. Ja sitten tässä on se purkki.